Moi! Me ollaan Turun rautatieasemalla ja lähdössä Venäjälle, Pietariin ja Karjalan Kannakselle. Tervetuloa mukaan. Katsotaan, mitä tästä tulee. No niin, nyt on junamatka kohokohta. Me ollaan ravintolavaunussa ja nautitaan pomppivat lihapullat. Junamatka Helsingistä Pietariin kestää 3,5 tuntia. Sinä aikana on mukava katsella Karjalan Kannaksen maisemia varsinaisella pikakelauksella. Pietarin kaupungissa asuu noin 5 miljoonaa asukasta. Tämä on Venäjän toiseksi suurin kaupunki. Tunnusomaista Pietarille ovat vanhat kivitalot, lukuisat puistot ja tietysti Nevajoki. Pietari on rakennettu soille ja siitä muistuttaa tuo hanaveden tuoksu ja maku. Siinä on häivähdys suota. Pietarin lähistölle on rakennettu ja rakennetaan kerrostalolähiöitä, niin sanottuja muurahaispesiä. Tässä yhdessä muurahaispesässä voi asua 100 000 asukasta. Ongelmallista on, että tällaiseen kerrostalolähiöön saattaa viedä vain yksi tie. Julkista liikennettäkin toki on, mutta se ei yleensä ole riittävää. Sen vuoksi aamu- ja iltapäivän ruuhkat ovat aivan valtavia. Näihin kerrostalolähiöihin ja niistä ulos saattaa joutua jonottamaan tolkuttoman pitkiä aikoja. Sinänsä lähiöstä ei ole pakko poistua, sillä kaikki tarvittavat palvelut löytyvät noiden kerrostalojen keskeltä. Tilastojen mukaan Venäjälle nousee uusi kirkko joka päivä. Paikallisten mielestä olisi parempi, jos kirkkojen sijaan rakennettaisiin päiväkoteja tai kouluja. Päiväkotipaikkaa saattaa joutua jonottamaan useita vuosia, minkä vuoksi toisen vanhemman on oltava kotona. Sen sijaan kouluihin on onneksi helpompi päästä. Terijoella paikassa, missä Otto Ville Kuusisen hallitus piti talvisodan aikana majapaikkaansa.
kunnon linnoituksen maastoa. Täällä oli aikanaan tikkipatteri, kaksueli Pietarin kaupunki, ja sen jälkeen kun Venäjän laivasta oli kokenut rökäle tappion Japanin merellä 1900-luvun alussa. Sitten tämä paikka päätyi suomalaisten haltuun, kun Suomi itsenäistyi. Täältä suomalaiset toivat tykit Helsingin puolustukseen. Ja sittemmin alue päätyi tietysti Neuvostoliitolle. Ja tämä alue oli punalaivaston tukikohtana. Alue on nyt vapaassa käytössä, eli tuo tukikohta. Tukikohdan toiminta on lakannut. Täällä voi käydä kuka tahansa noita historiallisia rakenteita katselemassa. Seivaston majakka rakennettiin paikkaan, jonka edustalla oli sattunut lukuisia haaksirikkoja. Aluksi majakkaa vartioivat virolaiset ja sittemmin suomalaiset. Tällä majakalla on aivan erityinen merkitys Suomen radiotiedusteluhistorian kannalta. Suomen puolustusvoimien radiotiedustelijat nappasivat täällä ennen toista maailmansotaa suuren määrän Neuvostoliiton Itämeren laivaston radioliikennettä, radioviestejä, joita sitten opeteltiin murtamaan eli avaamaan. 1930-luvulla rakennettu Kannelijärven kirkko on päässyt hieman heikkoon kuntoon, mutta pystyssä se on kaikesta huolimatta. Täällä on myös muistokivi sodissa kaatuneiden suomalaisten muistoksi. Ja kirkkomaa on hyvinkin hoidetussa kunnossa. Ruoho on leikattu ja istutukset ovat kauniita. Rata purettiin tästä Vaakjärveltä tosiaan pian toisen maailmansodan päättymisen jälkeen, mutta jäljellä on edelleen myös rauniot veturitallista. Ja hieman kauempana löytyy kääntöpöytä ja pätkäkiskoja. Venäjää on toisinaan pilkattu maaksi, missä mikään ei toimi, mutta kaikki onnistuu. Tämä kannattaa pitää mielessä lähestyttäessä harvinaisempia matkakohteita. On hyvä jutella paikallisten ihmisten kanssa aikeistaan, ja ovet voivat avautua aivan uskomattomiin paikkoihin.